Riku Tiainen, tervetuloa Lohipaita. Kiitos, kiitos paljon. Tosiaan viime kevään mestismestareita Keopo-HT:sta, millä mielin Kiekko-Vantaa miehistöön siirretty? No ihan hyvillä, että tämä on toivottavasti uusi lähtö mun uralle. Ja tämä on toki kiinnostunut, että itse olin kiinnostunut, niin tänne on ihan kiva tulla. Kerro sun viime kaudesta. Pelasit ura ensimmäisen liigaottelun JYPissä, sitten tietenkin kruununa mestismestaruus Keopan kanssa. CHL:ssä pääsit myöskin tekemään debyytin. Kaiken kaikkiaan varmaan aika hieno kausi. No oli joo, että oli. Sain vähän joka paikassa pelata sitten ja oli ihan hieno kokemus päästä pelaamaan sekä liigapeliin kuin unelman siitä aika kauan jo. Ja sitten pääsin yhteen CHL-peliinkin, niin se oli ihan hieno päästä Valko-Venäjälle pelaamaan. Että se on ihan, ei harvoin sinnekin pääsee pelaamaan ja sitten toi mestismestaruus kyllä kruunasi ton kaiken. Että se on ihan, siihen oli hieno päättää se kausi. Millaisen pelaajan Kiekko-Vantaa oikein saa? Sen tiedän, että on aika paljon potentiaalia kaverissa ja viime kaudellakin kultakypärä päässä tuolla kaukalossa muun muassa Kiekko-Vantaa vastaan taisi muutama pinnan paukutella. No joo, ainakin semmoinen työteliäs ja iso kaveri, joka pystyy suojaamaan kiekkoa ja tekemään myös maaleja syöttelemään sitten, että pitää toi fysiikkapuoli ja mulla sitä pitää parantaa ja täällä on hyvät olosuhteet siihen ja täältä saa se uuden stepin, niin se on hieno paikka aloittaa täällä. Mitä sä näet joukkueen tässä vaiheessa ensimmäinen päivä uudessa seurassa? Onko paljon tuttuja ja mihin sä uskot, että tällä nipulla K-Vantaan ensi kauden joukkueella voi päästä? No nyt ei ole ainakaan vielä tuttuja tuossa, mutta siinä tässä on nyt koko kesäaikaa tutustua äijiin. Ja onhan siinä sitten semmoisia, kenen kanssa on, ketä vastaan on pelannut junnuja ja mestiksessä sitten. Mutta kyllä mä uskon, että tällä jengillä niin päästään ihan pitkälle asti.